Olemme kuitenkin taas aloittamassa uutta kirkkovuotta Herran Jeesuksen nimeen. Ja varmasti sillä mielellä, että jokainen omalle kohdallemme haluaisimme uskoa, haluaisimme tuntea eläväksi sen uskon, että kaikki meidän syntimme on anteeksi annettu. Ja että meillä on elävä usko ja luottamus sen lunastajan Herran Jeesuksen päälle, joka meidän edestämme on lain täyttänyt ja kaikki synnit maksanut. Näinhän me jokainen varmasti haluaisimme. Ja se onkin kaikkein paras uuden vuoden lupaus. Meillä kristityillä alkaa nyt uusi vuosi, vaikka kalenterivuosi alkaa vasta hetken, kuukauden kuluttua. Mutta kirkkovuosi alkaa nyt ja se alkaa adventti-ajatuksella, joka sisällään pitää sen, että Jeesus tulee niin kuin Lestadiuksen saarnasta. Olemme niin selvästi myöskin kuulleet, hän on aina sen päivän aiheesta ja johdosta, mikä kulloinkin kirkkovuoden pyhäpäiville on nimetty ja asetettu. Hän on aina sen johdosta opettanut ja saarnannut ja puhunut. Ja niin myöskin äskeinen saarna, jonka kuulimme, se oli juuri selvitystä, Raamatun selitystä, Jumalan sanaa, joka varmasti silloin tuli eläväksi niiden kuulijoiden sydämessä. Ja niin me aina toivomme myöskin, että me saattaisimme itse kuunnella rukouksella myöskin jo Lestadiuksen saarnaa, että sekin tulisi niin kuin eläväksi meidän sydämellämme. Kuinka tämä adventti, se merkitsee, niin kuin Ovasti Lestadius saarnassaan sanoi, Herran Jeesuksen tulemista katuvaisten ja uskovaisten sydämille. Niin tule Herra Jeesus, voimme sanoa. Ja virressä olemme veisanneet, avaa porttis ovesi. Ja niin me haluamme sen rukouksen ja mielen kantaa, että aivan kuin avaisimme portit, sydämen portit ja korvaportit sille Jumalan sanalle, jota Jumala suuressa armossaan heikon ja tyhmän niin kuin aasin kautta haluaa tänäkin päivänä kuljettaa meidän sydämillemme uskottavaksi ja meille elämäksi ja autuudeksi. Ei ihmisen sanana, vaan Jumalan sanana, joka vasta sitten tulee eläväksi, kun sen kuulija omalle kohdallensa uskoo. En tiedä, kuinka pitkälle saatan puhua. Minulla on äänessä sen verran heikkoutta, että se saattaa katketa puhe hyvinkin äkkiä, mutta ajattelen, että ei meillä tässä hätää ole. Tässä on lahjakkaita veljiä, jotka saattavat sitten jatkaa ja puhua. Ja meiltä puuttuu sen veljet täyttää. Ja lahjat ovat niin monet. Lahjat ovat monet, mutta henki on yksi.
niin kauan kun on oikea mieli ja ajatus, että tehdä työtä siten, että koota laumaa Herralle Jeesukselle, niin kaikki lahjat ovat tarpeen. Jumalan poika jo näytti esikuvallaan ja esimerkillään, kun hän asetti 12 apostolia. Hän ei olisi välttämättä tarvinnut muuta kuin yhden seuraajan, joka sitten olisi ollut päämies ja saarnannut ja puhunut, mutta se oli nimenomaan myöskin, niin on vanhemmilta selitetty, että 12 apostolin oppi, eli 12 erilaiset lahjat, ja varmasti vielä useammatkin. Jokaisella meillä on erilaiset lahjat. Jos ajattelen omaa itseäni, niin tunnen, minulla olisi paljon helpompi sanoa niin, että erilaiset heikkoudet, kun katson itseäni. Minulla on niin sellaisia heikkouksia luonteessani ja kaikessa elämässäni, että en katso ollenkaan olevani sovelias tälle paikalle. Ja on joskus vaikea uskoa, että tunnustamalla kuitenkin ne viaksi, mitkä viat ovat, vaikka niihin sitten usein joutuukin, niin se on Jumalan suuri armo. Ja että se kuitenkin on jonkinlainen sellainen rikkaus siinä mielessä, että voi ymmärtää toista, jolla on samoja heikkouksia. Jos me saarnaajat olisimme täydellisiä, hyviä ja onnistuneita luonteeltamme, emme me aina ymmärtäisi ollenkaan muita kanssa veljiämme ja sisariamme. Mutta mitä selvempänä meillä on oman itsemme, heikkouksiemme ja puutteittemme tunteminen, sen helpompi meillä on katsella kristityitä niin kuin sellaisena enkeleinä ja paljon parempina uskon asiassa ja kaikessa, mitä kristillisyyteen tulee. Emme voi katsoa niin kuin jostakin ylhäältä, vaan me olemme sellaiset niin kuin tyhmät ja hitaat aasit, joiden päällä kuitenkin Jeesus ratsastaa. Ja tulee avuksi vielä kaikille niille, jotka haluavat tätä elämän tietä vaeltaa ja seurata Herraa Jeesusta morsiammena, niin kuin hän on itse sanonut, että hän on seurakuntansa ja meidät kaikki, sinut ja minut, kihlannut morsiammekseen. Ja niin me olemmekin matkalla. Voimme sanoa ehkä vähän maallista kuvaa käyttäen, niin aivan rakkaudesta palavina, rakastuneina, nuorena parina, voisi sanoa kohti sitä hääjuhlaa, joka kohta alkaa. Siis tämä kuva, se saattaa tuntua jostakin, että ei se nyt niin maalliseksi ja arkiseksi saa mennä tämä kristillisyyden kuvaaminen, että se olisi kahden nuoren rakastuneen ihmisen elämä olisi se esikuva, joka on kaikkein keskeisin tässä kristillisyydessä. Mutta niin se vain on, että Kristus rakasti Sionin tytärtä. Hän löysi hänet verissään makaamasta, mutta hän korjasi hänet. Ja kaikkein suurimmillaan oli hänen rakkautensa tätä Sionin tytärtä kohtaan. Se oli siellä Getsemaanen yrttitarhassa, jossa hän vajosi alas helvettiin
Ja siellä verisillä käsivarsillaan hän otti ja toi ja pelasti ja nosti ylös sen, joka oli sinut ja minut, joka oli tuomittu iankaikkiseen kadotukseen. Sellainen oli tämän sulhasen, niin kuin nykypäivänä sanotaan, sulhasen, eli Yljän rakkaus. Tätä uskotonta ja köyhää morsiantaan, vaivaista morsiantaan, sinua ja minua kohtaan. Ja nyt me olkaamme vakuutetut siitä ja katsokaamme sitä sormusta, jonka me olemme saaneet, joka kiiltää meidän sormessamme henkellisesti kuvaten asiaa. Pyhä henki. Se on pantti siitä, että hän tulee meidät noutamaan. Ja se ei ole pitkä aika, kun se niin tapahtuu. Ja emme tiedä, minä hetkenä hän tulee. Sen tähden valvokaa ja olkaa raittiit, sanoo Raamattu. Katso, Ylkä tulee, nouskaamme ylös ja menkäämme ulos häntä vastaan. Niin on kirjoitettu myöskin Raamatussa. Ja niin meidän tulisi olla aina valmiina vastaan ottamaan. Ei ainoastaan täällä tuntemaan sitä Yljän läsnäoloa, vaan kerran myöskin lähtemään tästä elämästä sinne iankaikkisiin Karitsan häihin, vaikka ne jo täällä alkavat. Ja niin emme tiedä. Olen monta kertaa, joku saattaa ajatella, että mitä sitä tuossa iässä vielä ajattelee, mutta monta kertaa olen joutunut ehkä koettelemusteni, ehkä luonteeni, ehkä Jumalan johdatuksen takia ajattelemaan sitä, että saattaa olla, ettei ole kovinkaan kaukana se päivä ja hetki, jolloin minäkin saan lähteä. Jos voisin sen sanoa aivan niin kuin hyvästä mielestäni ajatuksesta, että saan lähteä, ettei tarvitse sanoa, että joudun lähtemään tästä elämästä. Mutta meillä kristityillä tulisi olla se ajatus, että me pian pääsisimme ja saisimme lähteä aivan niin kuin saisimme tuntea jo tässä elämässä Kristuksen Yljän läsnäoloa, sitä adventtia, joka täällä on mahdollista tuntea, kun hän tulee meidän ylkämme aasintammalla. Hän tulee siväänä meidän sydämellemme. Ei hän moiti meitä, mutta hänellä on tarjolla se ilosanoma. Katso, mitä minä olen tehnyt sinun edestäsi. Olen lain täyttänyt. Olen kaikki sinun syntivelkasi maksanut. Ole iloinen ja usko. Ja voin vakuuttaa sen verran uskon päässeeni, vaikka vähän olen päässyt sisälle kristillisyyden asiaan, niin kuitenkin sen verran uskon päässeeni, että kaikkein murheellisin on se taivaallinen ylkä siitä, jos emme usko. Jos emme iloitse, kun hän sanassaan tulee meitä lähelle.
Ja kyllä varmasti sen saamme luonnollisesti omista koettelemuksistamme kiinni. Jos me miehet ajattelemme sitä aikaa, jolloin me olemme kihlanneet morsiammen. Ja jos me kuvittelemme, vaikkei meillä ole ollut suuria omaisuuksia, mutta jos me kuvittelemme, että me olemme antamassa valtavat rikkaudet, valtakunnan ja vielä kaiken lisäksi oman henkemme morsiammemme edestä. Ja tämä morsian kääntää vain selkänsä meille, eikä ole ollenkaan iloinen siitä, mitä me olemme hänen edestänsä tehneet. Ja niin myöskin vaimot, naiset, pääsette varmasti kiinni, kristityt sisaret, siitä, että kuinka se on kaikkein suurin synti tänäkin päivänä, jos emme ota uskon saarnaa ja kehoitusta vastaan omalle kohdallemme. Kyllä vihollinen, joka on 1000 juonten mestari, on estämässä adventtisanoman toteutumista. Se näyttää, että jos ei olisi tuota ja tuota asiaa, jos olisit vähän paremmin onnistunut, niin sitten, jos tuntisit itsesi ja sydämesi vähän lämpimämmäksi, tuntisit sitä vastarakkautta myöskin ylkää kohtaan, niin ehkä sitten olisin iloisempi ja kiittäisin häntä jopa ääneen, mutta ei näin, ei tällaisena, ei näin huonona. Ja niin on vihollinen kääntämässä juuri sen asian, jota Ylkä toivoo kaikkein eniten, että me tuntisimme oman huonoutemme, oman itsemme kelvottomuuden. Se on suurin ilonaihe ja se on varmin tae siitä, että meissä se kihlapantti on, se pyhä henki, joka aina näyttää meille, missä me vikaan joudumme. Se on se kotiopettaja. Niin vihollinen kääntääkin tämän asian kokonaan päinvastaiseksi. Kun meidän pitäisi opetella sanomaan, että koska olen näin huono, niin minulla ei ole muuta mahdollisuutta kuin siihen, että sinä rakas Jeesus, jolla ainoalla on se Daavidin avain, joka on sellainen, että kun jolla se on, se avaa, niin ei kukaan sulje, ja kun se sulkee, niin sitä ei kukaan muu avaa. Meidän tulisi, rakkaat veljet ja sisaret, meidän tulisi juuri sitä, mitä vihollinen näyttää, että se on huonoa, pitää sitä hyvänä, ja mitä vihollinen näyttää, että on hyvää, pitää sitä huonona. Jos vihollinen näyttää sitä, että no kyllä, tässä nyt ei tässä mitään ihmeellisempää, samanlainen kristitty minä olen kuin joku muukin tässä, ja ei tässä mulla mitään erikoista ole, ei mulla mitään ole tunnollani eikä muuta. Silloin voi olla hyvin vaarallisella tilalla mennä kohti penseyttä. Sellaista, että ei ole minkäänlaista tuntemista ja tarvetta Kristukselle, ei ole isoamista ja janoamista. Ei ole sitä murhetta, joka on Jumalan mielen jälkeen.
Sen vuoksi nuoret kristityt, muistan omaa nuoruuttani, kuinka silloin on ollut niin paljon elävämpänä tuntemisten jälkeen. Kaikki se, että pieninkin synti, se on tuntunut jo synniltä. Ja se, että on epäilemään joutunut, se ei ole ihme, mutta on myöskin muistossa ne, kuinka on jaksanut uskoa, kun kristityt, vanhemmat kristityt, omat vanhemmat ja saarnaajat ja vanhemmat kristityt ovat todistaneet, kuule, nuori veli, sinulle kuuluu kaikki synnit anteeksi Herran Jeesuksen nimessä ja kalliissa sovintoveressä. Kuinka paljon elävämpänä, kuinka paljon enemmän on saattanut nuorena elävästi iloita siitä suuresta adventtijuhlasta kuin nyt, kun on tullut vanhemmaksi. Mutta meidän vanhempienkin ei meillä mitään muuta tietä ole eikä löydy. Se on niinkin kirjoitettu Paavalilta, muisteltu, että hänelle on sanottu, kun hän on vaikeroinut myöskin, että hän on syntisistä suurin ja hänellä on sellainen pistin lihassaan, niin hänelle on sanottu, että tyydy minun armooni. Ja niin on meidän tarvinnut opetella uskon kaikkien vähänkin kauemmin kristillisyyttä seuranneiden ja jo ikääntyneempien ihmisten. Meidän on tarvinnut opetella juuri sellaisena kuivana, kylmänä, monessa niin puuttuvaisena. Ja ne luonteen viat ja piirteet aina selvemmin ja selvemmin näkyviin tulevina, joiden kanssa aivan kärsimättömäksi tulee. Niistäkin huolimatta ja yli niiden ei mitään muuta tietä meille kellekään löydy kuin tällaisena uskoa. Ja että juuri tällainen kelpaa Jumalalle. Ja emme me muuten kelpaisikaan. Ei hän tullut terveitä parantamaan, eikä hän tullut sitä varten, että synnittömiä pelastamaan ja niiden edestä, mitä niiden edestä tarvitsisi syntejä sovittaa, joilla ei mitään syntejä ole. Mutta en aio puhua pitkään, mutta koska saarnan tekstiksi on valittu profeetta Jesajan kirjan 53. luku. Kuka uskoo meidän saarnamme ja kenelle Herran käsivarsi ilmoitetaan? No, me olemme kuulleet sellaisen tutun Jumalan sanan paikan ja ei se paljon selittämistä varmasti kaipaakaan. Ja jos oikein muistan, niin tämä paikka oli auki siinä Raamatussa, jota se Etiopian kuninkaan kamaripalvelija luki siinä vaunuissa
Jerusalemista tullessansa, mennessänsä omalle maalleen. Ja kun Filippus ilmestyi hänelle, niin hän kysyi, ymmärrätkös myös mitä luet? Niin hän sanoi, kuinka voisin ymmärtää, kun ei ole selittäjää. Ja niin on jokaisen heränneen ihmisen koettelemus, että Raamattu on niin kuin suljettu kirja. Se tuntuu, että siinä on suuret salaisuudet ja siinä on kätkettynä kaikki se tieto, mitä ihminen tarvitsee tullaksensa autuaaksi. Mutta luonnollinen ihminen, herännytkään ihminen, joka tuntee kadotetun ja tuomitun tilansa ja alkaa etsimään ja hakemaan, isoamaan ja janoamaan vanhurskautta, lukemaan Jumalan sanaa ja tutkimaan sitä. Jumalan järjestys on se, että hän ei yksin pysty itsellensä sitä vakuuttamaan ja selvittämään, kuinka ihminen ja missä tilassa ihminen saisi uskoa tämän lunastustyön omalle kohdallensa. Ja niin on Jumalan järjestys se, että hän on seurakuntansa perustanut maan päälle sitä varten, että seurakunta on se äiti, joka jokaisen lapsen Jumalalle synnyttää. Tämä ei merkitse sitä, ettemmekö uskoisi, että Jumalan työtä on mittaamattomat määrät ulkopuolella sen ihmisjoukon, jonka me saatamme tuntea tai tietää tai jotka, voi sanoa, kuuluvat tähän seurakuntaan. Jumalan työtä on mittaamattomat määrät. Niin oli Etiopian kamarikapalvelijassakin, vaikkei hän ollut ehkä tavannut ennen kristityitä, ennen kuin Filippus, jonka Jumala lähetti. Hänessä oli Jumalan työtä jo pitkälle. Ja niin emme saata, se on suuri synti meiltä, jos me laitamme jotkut rajat ja kuvittelemme jotkut rajat sille, mitä Jumala, hänen tiensä ovat niin paljon korkeammat meidän teitämme kuin taivas on maasta. Ja sen vuoksi, kun me puhuttelemme muita ihmisiä, vaikka me nyt juuri Etiopian kamaripalvelijaa, mutta me saatamme joutua muiden ihmisten kanssa tekemisiin, jotka eivät vielä ole tässä kristillisyydessä, eivätkä tunnusta uskovansa Kristuksen päällä. Niin ei meidän tule lähestyä sillä tavalla, että roiskimalla ja moittimalla ja haukkumalla, mutta aivan siveydellä, niin kuin Filippus, joka kysyi, ymmärrätkös myös mitä luet? Me saatamme nähdä kanssa ihmisissämme yhtä ja toista sellaista, jonka kristityn silmä ja korva ottaa siksi, että tuossa ja tuolla ihmisellä on joku kysymys siitä, mistä tie menee taivaaseen. Ja silloin sen jo pitäisi herättää meissä sellainen rakkaus sitä ihmistä kohtaan ja sellainen hyvin varovainen asenne, ettei se Jumalan työ, joka jo hänessä on alkanut, tulisi pois nyhdetyksi, vaan että se tulisi enetyksi se Jumalan työ.
pitäkää rauha kaikkein kanssa niin paljon kuin se mahdollista on. Sen vuoksi minunlaiseni luonteella, joka olen hyvin äkkinäinen, on kauhean vaikea toteuttaa tätäkään Jumalan sanan paikkaa. Ja jos tästä puhun ja tällainen ilmoitus tulee ja kirkastuu, niin puhun sen ennen kaikkea itselleni. Mutta varmasti me kaikki yhdymme siihen, että jos voisimme suhtautua kanssa ihmisiimme, missä sitten liikummekin, työpaikoilla, koulussa, me eläkkeellä olevat eläkeläisten piireissä, missä sitten näemmekin kaupungilla toisia ihmisiä, naapureita ja muita, voisimme aivan niin kuin sillä silmällä katsella, että jospa mekin saattaisimme, jospa Jumala soisi meille sen armon, että mekin havaitsisimme jonkun sellaisen ihmisen lähellämme, jossa jo Jumalan työ on alkanut. Ja että sitten saattaisimme Jumalalta rukoilla sitä taitoa ja viisautta ja ymmärrystä, että lähestyä tätä ihmistä. Tämä on hyvin keskeinen asia, että meillä tällainen mieli olisi. Nimittäin Jumalan poika viimeiseksi ohjeikseen antoi opetuslapsille, että hän lähetti heidät kaikkeen maailmaan. Ja jos ei hän olisi lähettänyt, niin ei meilläkään, veljet ja sisaret, ei meillä tänä päivänä olisi tätä valkeutta, että me näemme, mistä se kaitainen tie kulkee. Eikö meilläkin pitäisi olla se mieli, joka on ollut edesmenneillä kristityillä ja jo niillä esikoisilla, ensimmäisillä kristityillä tämänkin etsikkoajan aikana, että he alkoivat heti puhumaan tästä kalliista asiasta ulkona oleville. Niille, joille ei vielä ollut selvinnyt tämä kallis asia. Totta on, että aina on kulkenut sellainen tien valmistaja edellä, niin kuin Johannes Kastajasta on sanottu, että hän oli huutavan ääni korvessa ja hän oli se tien valmistaja. Hän saanasi parannusta ihmisille ja näytti heidän syntisen elämänsä. Mutta hänellä oli sellainen sormi, joka katsoi Jumalan karitsaa, joka poisottaa maailman synnit. Ei ole hänelläkään ollut yksipuolista se saana, jotakin sellaista, jossa vaan tuodaan Jumalan ankara vanhurskaus ja viha syntiä kohtaan esille. Tosin hän puhuu kovia sanoja, niin kuin myös vapahtaja itse. Jos katsomme sitä osoitetta, kenelle ne puhutaan, ei koskaan suurille syntisille, mutta synnittömille ihmisille, fariseuksille ja kirjanoppineille on ne kovat sanat sanottu. Edellänne Jumalan valtakuntaan on vapahtaja itse sanonut fariseuksille ja kirjanoppineille.
hän tulee sinulle siveä. Hän on siveä. Hän oli siveä yleistä naista kohtaan, joka tuli fariseuksen huoneeseen itkemään hänen jalkansa juureen. Hän oli siveä Pietaria kohtaan, joka kielsi Kristuksen, ja hän oli siveä rööväriä kohtaan, joka pyysi muistamaan häntä, kun hän tulee hänen valtakuntaansa. Kuka uskoo meidän saarnamme ja kenelle Herran käsivarsi ilmoitetaan? Tässä on profeetta Jesaja, niin kuin olemme tämän luvun kokonaisuudessaan kuulleet. Ja varmasti voimme todeta, että ei pidä paikkansa se väite, jonka joku ymmärtämätön, joka ei ymmärrä Jumalan sanaa, on sanonut, että vanha testamentti olisi lakia, ettei siellä olisi evankeliumia. Mitä on tämä luku muuta kuin suloista evankeliumia? Eikö ole totta? Ei tämän suloisempaa evankeliumia voi olla sellaiselle syntiselle ihmiselle, joka tuntee vikansa ja virheensä. Ja se on, niin kuin profeetta-sana merkitsee, ja profeetia, että se on saarna Kristuksesta. Tämä on nimenomaan profetiaa, saarnaa Kristuksesta. Se on evankeliumia. Mutta Jesaja on joutunut epäilemään, kun hän on aikansa saarnannut ja huomannut, kuinka vähän on sellaisia, jotka edes kuuntelevat. Ne saattoivat siihenkin aikaan vaan kääntää päänsä pois tai nukkua kokousten aikana, vaikka niin kaikkein tärkeimmästä asiasta puhuttiin. Niin hän on huonnut, että kuka uskoo meidän saarnaamme. Ja kenelle Herran käsivarsi ilmoitetaan. Mutta me tiedämme muista Raamatun paikoista, että se kelpaa ainoastaan niille, jotka eivät voi tulla ilman sitä toimeen. Sellaiset ihmiset, jotka Jumala on johdattanut näkemään oman kelvottomuutensa, oman turmeluksensa kelvottomuuden niin, että on aivan selvästi saattanut yhtyä siihen, ettei minussa mitään hyvää löydy ja olen kaikelle hyvälle kuollut. Ja aivan yhtyä Paavalin sanoihin, että olen syntisistä suurin. Sellaiset ihmiset kaipaavat, että joku muu tulisi avuksi. Jumala on sen armon antanut sellaisille ihmisille, että hän on, nimittäin Jumala, riisunut sellaiset ihmiset kaikista oman vanhurskauden rääpäleistä, jotka tuntevat, että he omasta puolestaan ovat aivan alasti. He ovat Jumalan 10 käskyt, jotka vielä Jumalan poika tarkasti selittää henkellisesti aikanansa, että jo ajatukset ja himot ja halut ovat Jumalan lain rikkomista. Ja kun Jumalan Pyhä Henki on saanut meille näyttää, kuinka me olemme turmeluksen puolesta
kaiken tämän rikkoneet kymmensin tuhansin kerroin, niin meillä ei ole muuta mahdollisuutta kuin se, että löytää jostakin joku apu. Emme omin voimin pysty. Mutta se on juuri se ihana tila. Se on juuri se, jota tietä Jumala haluaa itse kutakin meitä johdattaa. Ja sen vuoksi me vielä kristittyinäkin, jokaisen oksan, joka hedelmää kantaa, hän puhdistaa. Me olemme Jumalan kämmenellä, Jumalan kädessä ja Jumalan johdatuksessa. Ja ne pienet koettelemukset ja vastoinkäymiset, kuin mainen kulta puhdistuu liekissä polttavassa, niin uskommekin uudistuu vain vaivain valkeassa. Näin me, kristityt veljet ja sisaret, tarvitsemme vielä matkan aikana, ei ainoastaan alussa, mutta matkan aikanakin vielä. Vaikka se tuntuu joskus, että minkä takia minulle nyt näin ja näin täytyy aina käydä ja näin ja miksei niin kuin noilla toisilla menee niin hyvin ja ne jaksavat uskoa ja maallisestikin niillä menee niin hyvin ja siinä tuntee kateuden vaikutukset, ahneuden vaikutukset, ylpeyden vaikutukset, huoruuden vaikutukset, kaikenlaiset muut himot ja halut. Turmeluksessaan. Ja se on sillä tavalla, että vaikka meille kuinka monta kertaa selitetään, että juuri tämä on sitä suurta Jumalan armoa. Juuri tämä, että me tunnemme, että me näemme. Se on juuri suurinta armoa. Nimittäin silloin me kaipaamme. Silloin meillä on portit auki kunnian kuninkaan tulla. Silloin me haluamme sellaista vapahtajaa, josta tässäkin luvussa puhutaan. Niin ollen sinäkin nuori ihminen, joka olet kristillisyyttä seuraamassa ja Jumala johdattaa sinua monenlaisten koettelemusten ja sellaisten kautta ja vielä saattaa valvomattomuuden kautta joutua syntiin ja vikaan ja siinä sitten taistelee yön pimeydessä monta kertaa ennen kuin saa nukuttua. Kuinka voin olla tällainen ja monta kertaa epäilykset ja epätoivo saavuttaa, mutta muista aina myöskin se, että ei se muistutus, joka käy omassa tunnossasi, ei se tule viholliselta, ei se tule perkeleeltä, vaan se tulee Jumalalta. Se tulee juuri siltä oikealta kotiopettajalta, pyhältä hengeltä. En sano, että tyydy siihen tilaan, mutta sanon niin, että se tila on hyvä tila, joka ei anna tyytyä ennen kuin saa kuulla omalle kohdalleen sen saarnan, että uskon nyt, että sinun edestäsi on kaikki maksettu, kaikki synnit sovitettu ja laki on täytetty. Sillä hän nousee ylös hänen edessänsä niin kuin vesa ja niin kuin juuri kuivasta maasta. Ei hänellä ole muotoa eikä kauneutta,
Me näimme hänen, vaan ei hänellä ollut sitä muotoa, joka meille olisi kelvannut. Hän oli kaikkein ylenkatsottava ja kaikkein halvin, kipua ja sairautta täynnä. Hän oli niin ylenkatsottu, ettei kenkään kehdannut katsoa hänen päällensä. Sen tähden emme häntä minäkään pitäneet. Näin on kristillisyys ja se oikea oppi aina maailmassa, maailman halki, koko olemassaolon ajan nähty ihmisiltä. Hän tuli omillensa, mutta hänen omansa eivät häntä tunteneet. Ei ollut montaakaan Israelissa, joka olisi uskonut ja odottanut vapahtajan tulemista, kun hän maan päälle syntyi. Ja jos ajattelemme koko maailman ihmislukumäärää, monta miljardia ihmistä on maailmassa, mutta niin kuin hyvin pieni osa, vaikka Israelin lasten luku olisi niin kuin hiekka meren rannalla, joku hiekkavuori, niin ainoastaan tähteet siitä tulevat autuaaksi. Se ei kelpaa. Sen sijaan yleinen mielipide, joka on tämän maailman Jumalan perkeleen muodostama epäjumala. Jos on joku urheilukilpailu, jos on joku teatterinäytös, jos on joku muu tällainen ihme ja tapahtuma ja kummajainen, sitä ihmiset käyvät aivan liikuttuneina käsiään taputtaen katsomassa ja ihmettelemässä ja ovat aivan ihmeissään, jos ei joku käy siellä. Miksi et lähde sinne? Siellä on jännittävää, siellä on mukavaa, siellä on hauskaa, tule. Aivan vapaasti he tekevät tätä käännytystyötä, kuinka paljon enempi meidän kristittyjen tulisi puhumaan, että tulkaa nyt sille suurelle ehtoolliselle, joka on kaikille ihmisille valmistettu. Siellä riittää ruokaa, ei ainoastaan tälle pienelle joukolle, jota kristityt on, vaan kaikille ihmisille. Mutta me taidamme olla niin turmelukseltamme voitettu monta kertaa, ettemme saada näin hartaita ja innokkaita olla tämän asian puolesta puhumaan. Olemme niin kuin sellaisia sisäänlämpiäviä ja alamme tyytyä siihen, kun itsellemme vaan on selvinnyt tämä, niin mitäs muista. Ja se on oikeastaan, kun me sitä tutkistelemme ja ajattelemme, se on oikeastaan kaikkein suurimpia syntejä, mitä voi olla. Hyvin itsekäs ajatus ja ruma ja kauhea ajatus, että me siitä puhuisi, joka meille on selvinnyt ja joka voisi selvitä kaikille ihmisille ja joka on kaikkien ihmisten edestä tehty. Mutta me uskomme, että Jesaja on ollut innokas ja harras. Tähän on joutunut myöskin epäilemään, että kuka uskoo meidän saarnaan. Tuntuu, ettei kukaan usko, vaikka me yritämme puhua. Ja se myöskin tekee taas sitten sen, että monta kertaa tulemme hitaaksi ja laiskaksi. Ja tulee kunnia ja monet muut sellaiset esteeksi. Totisesti hän kantoi meidän sairautemme ja meidän kipumme hän sälytti päällensä, mutta me pidimme hänen Jumalalta rangaistuna,
piestynä ja vaivattuna, vaan hän on haavoitettu meidän pahaintekoimme tähden, meidän synteimme tähden on hän hosuttu. Rangaistus on hänen päällänsä, että meillä rauha olisi, ja hänen haavainsa kautta olemme me parannetut. Oi, jos saattaisimme aina jokapäiväisessä kilvoituksessamme katsella niitä haavoja, joita Kristus on saanut tehdessään tätä suurta lunastustyötä. Siitä on virrenkirjoittaja ja runoilija monissa eri virsissä myöskin puhunut. Hekumas, jos hehku pyytää lihaveri syntinen, haavais muisto estää siitä, kun ne johtuu mieleen. Jos meillä nuoremmilla tai vanhemmilla alkaa tulla tällaisia synnillisiä himoja, jotka pysyvät valtansa perään voimakkaammin ja voimakkaammin, niin tässä taistelussa ja sodassa, jota me kristityt käymme, siinä on aseina nämä Kristuksen haavat, niiden muisteleminen uskossa. Aivan niin kuin Joosef halusi muistella siellä Egyptin maalla, kun häntä huoruuteen vieteltiin. Mutta se taitaa olla niin, että nämä läksyt ovat helppoja, mutta vaikeasti toteutettavia. Ainakin omalle kohdallani tunnen sen, että niin harvoin tulee voittoja, mutta tappioita tulee usein. Ja mistä se muusta johtuu kuin siitä, että emme ole oikealla valvomapaikalla. Emme ole katselemassa näitä, mitä siellä keskimmäisellä ristillä tapahtuu ja Getsemanin yrttitarhassa, niin kuin tässä profeetta Jesaja niitä asioita kuvaa. Jos me useimmin saattaisimme käydä siellä, niin me pysyisimme myöskin paremmin uskomassa ja saattaisimme voittaa paremmin vihollisen kiusauksia ja syntejä. Mutta toisaalta meidän on muistettava ja huomattava se, että niillä, jotka siellä oikealla puolella ovat viimeisellä tuomiolla, niillä on ne voitot, ei ne ole kertyneet tonne muistiin. Herra, koska me näitä teimme. Eli kun kaikki, mikä tapahtuu uskosta ja oikein, elävästä uskosta, ne voitot eivät kerry varastoon ja muistiin kristitylle ihmiselle. Ne niin kuin huomaamatta. Ja niin kuin, jos minä katselen teitä, kristityt veljet ja sisaret, voin vain nähdä, että on sellainen kallis lauma ja joukko, jotka ovat voittaneet Karitsan veren kautta ja hänen todistuksensa sanan kautta monta vihollista ja ovat tänäkin päivänä elävässä uskossa seuraamassa Herraa Jeesusta. Me saatamme kyllä toisissamme nähdä niitä voittoja, mutta omassa itsessämme Jumalan järjestys on sellainen, että niistä ei kerry mitään varastoa.
Kaikki me vaelsimme eksyksissä niin kuin lampaat. Itse kukin meistä poikkesi omalle tiellensä, mutta Herra heitti kaikkein meidän vääryytemme hänen päällensä. Kuin hän rangaistiin ja vaivattiin, niin ei hän suutansa avannut, niin kuin karitsa, joka teuraaksi viedään, ja niin kuin lammas, joka keritsensä edessä vaikenee, niin ei hänkään suutansa avannut. Ihmeellinen on tämä taivaallinen ylkä, adventin Herra. Ihmeellinen. Hän voi vihollisilleenkin ja meille, jotka olemme niin monta kertaa poikenneet omille teillemme, hän voi anteeksi antaa, ottaa kaikki meidän vikamme ja virheemme ja kärsiä rangaistus niiden edestä. Ja vaikka häntä pilkattiin ja valheita puhuttiin hänen päällensä julkisesti, niin tässä sanotaan, niin ei hän suutansa avannut, niin kuin karitsa, joka teuraaksi viedään, ja niin kuin lammas, joka keritsensä edessä vaikenee, niin ei hänkään suutansa avannut. Hän jätti meille esikuvan, että me hänen askeleitansa seuraisimme. Kuinka paljon meiltä puuttuukaan. Omalle kohdalleni ainakin tunnen sen, että niin herkästi pienistä asioista, jotka tulevat minua kohti, olen valmis antamaan sanan sanasta ja kaksi parhaasta. Ja koston vaikutukset ja halu. Että kun minä sen ihmisen näen, niin kyllä minä sen sille annan, mitä kuuluu. Ja sillä ei ole mitään oikeutta niin ja niin puhua. Näin me saatamme joskus heikkoudessamme aina ajatella ja eksyä pois ja poiketa siltä tieltä, jolle tämä adventin Herra on meitä johdattanut. Me saamme nimittäin silloin, kun meitä loukataan, meitä pilkataan, meitä kohtaan väärin käyttäydytään. Meille on voitto. Meille on voitto, jos emme elätä koston ajatusta. Se on eri asia, että me toisen sielun autuuden takia muistutamme rakkaudessa, ettei hän sitä jatkaisi. Mutta se tuleekin kokonaan eri nuotilla kuin koston sanat. Ja onko meillä, minä uskoisin niin, että on sellainen pieni pisara kokemusta siitä, että joskus on Jumalan henki kuitenkin saanut vaikuttaa meissä kristityissä sen, että olemme kärsineet toinen toistamme, että emme ole lähteneet kostamaan. En omalle kohdalleni löydä muuta kuin voin sanoa, että tuskin on niin kuin semmoinen kipinä ja pisara, mutta uskon niin. Ja näen toisten kohdalle kyllä näen sen, että on paljon sellaisia, jotka suuren Jumalan voiman omaavat ja saattavat elävän uskon voiman kautta vaieta,
kun heistä puhutaan pahaa, heistä juorutaan, pilkataan, se on Jumalasta, kun se uskon voimasta lähtee. Ja uskon, että se on oikea rukous. Että Herra lisäisi meille sitä mieltä, että emme pienten eikä suurten asioiden kyseessä ollen lähtisi koston mieltä ajattelemaan. Mutta pikemminkin silloin rukouksessa haluaisimme lähestyä tätä taivaallista ylkää, sitä karitsaa, jonka häihin me olemme matkalla, niin ei hän suutansa avannut. Niin kuin karitsa, joka teuraaksi viedään, niin kuin lammas, joka keritsensä edessä vaikenee, ei hänkään suutansa avannut. Kyllä pysyisi meillä se rakkaus ja hyvät välit, josta Jumalan poika sanoo opetuslapsillensa, siitä teidät tunnetaan minun opetuslapsikseni, että te rakkauden keskenänne pidätte. Tämä on varma tae, että jos me hänen rakkaudestansa tulemme osalliseksi ja siitä elävästä uskosta, joka haluaa kostaa rakkaudella eikä niin kuin vihollinen vaatii pahalla. Uskallan sanoa, vaikka koettelemuksia on vähän, että jos joku on pahan suopainen minua kohtaan, ja Jumala antaa sellaisen voiman, että saatan kauniisti ja rakkaudella puhutella tuota ihmistä vastaamatta pahansuopaisuuteen pahalla, mutta pikemminkin hyvällä. Se on sellainen se on monessa mielessä suuri voitto. Ja se on niin kuin askelten ottamista sillä kaitaisella elämäntiellä. Mutta se tapahtuu vain Jumalan voiman avulla. Mutta hän on otettu pois ahdistuksesta ja tuomiosta. Kuka taitaa sanoa hänen elämänsä pituuden, sillä hän on sivallettu pois eläväin maalta, kuin hän minun kanssani pahain tekoin tähden rangaistiin. 33,5 vuotta oli luonnollinen ikä meidän vapahtajallamme. Meidän keskuudessamme on paljon, jotka ovat ylittäneet 80 vuotta ja 90kin. Ja tänä päivänä saavuttavat monet 100 vuoden iän. Parhaassa miehuudessaan, parhaassa iässään, hän, taivaan kuningas ja Herra, antaa morsiammensa edestä, sinun ja minun edestä henkensä. Niin pitäisi meillekin sen rakkauden tuntemisen alla tulla se,
että me edes jotakin mielellämme kärsisimme toinen toisemme edestä. Vaikka emme niin pitkälle koskaan tarvitsisikaan joutua, että joutuisimme antamaan henkemme jonkun toisen edestä. Hänen hautansa aiottiin jumalattomain sekaan, rikkaan tykö tuli hän kuitenkin kuoltuansa. Ei hän kellekään vääryyttä tehnyt, eikä petosta ollut hänen suussansa. Mutta Herra tahtoi hänen piestä sairaudella, koska hän on henkensä vikauhriksi antanut, niin hän saa nähdä siemenen ja elää kauan, ja Herran aivoitus on hänen kädessänsä menestyvä. Että hänen sielunsa on työtä tehnyt, saa hän ilonsa nähdä ja tulee ravituksi. Tuntemisensa kautta minun vanhuskas palvelijani monta vanhuskauttaa, sillä hän kantaa heidän syntinsä. Sen tähden annan minä hänelle osan monessa, ja hänen pitää väkeväin kanssa saalista jakaman, sen tähden, että hän antoi henkensä kuolemaan ja oli pahantekijän sekaan luettu. Ja hän kantoi monen synnit ja rukoili pahantekijänsä edestä. Tällainen on ollut ja on meidän vapahtajamme ja ylkämme, Jeesus Kristus. Ja hän on näitä ominaisuuksiaan mielellänsä lahjoittanut seuraajilleen, morsiammelleen, Jumala lapsilleen uskon kautta. Ja niin me uskomme, niin kuin hän sanoo, ja hänen pitää väkeväin kanssa saalista jakaman, että Herra on heikoissa väkevä. Ja niin me, jotka tunnemme suuren heikkouden, voimattomuuden, syntisyyden, ei mitään pelkistään sanoina, vaan todellisina tuntemisina ja todellisina asioina. Me saamme tänä päivänä uskoa, että kaikki muu katoaa, mutta Jumalan sana pysyy iankaikkisesti ja hänen lupauksensa, ne ovat vahvat, ne eivät muutu. Olkaa rakkaat ystävät hyvässä turvassa. Ei se ole kuin pieni hetki, kun me olemme siirretyt pois tästä elämästä. Ei se ole kuin tuulen henkäys, kun se kukkanen, joka kerran kukoisti, katoaa, mutta Jumalan sana pysyy iankaikkisesti. Ja me emme tiedä, koska tulee se huuto, se suuri nimen huuto, että nyt on sinun vuorosi joo, anteeksi kaikki synnit ja vielä. Herra Jeesuksen nimessä kalliissa sovitella. Usko vain nyt ja ole hyvässä turvassa ja loutat. Jumala vahvistaa uskossa. Jaksaksakin mulle antaa. Kyllä mä olen niin monessa puuttuvainen. Anteeksi kaikki synnit ja viat Herra Jeesuksen nimessä. Taivaan Isä sua siunatkoon ja varjelkoon kaikesta pahasta. Johdattakoon tietä tasaista ja pettämättä. Jeesus vastamista. Joo, anteeksi kaikki synnit ja viat Herra Jeesuksen nimessä. Kalliista sovitella.